Όχι. Θα βρουνε στο. Σε πάνε και. Οχου. Nice one. Ich hab ihn drüber. Geil. Oh Gott. Ai vittu. Oli pahoota. Tu sä olet jo vielä vammanen. Ei vittu taika. Siis se on yhdestä sanasta Joelin saa vittu räjähtämään. Ei vittu. Oho. Toi on niin vittu, vois klippaa noita vitun teepannuja. Mulla on yksi teepannu klippi. Onko? Joo, niitä on tullu varmaan saatana satoja, niin mieti kuinka pitkän saatana vedenkeitä niillä sais tehtyä. Anteeks! Ei vittu taas, joo. Mitä vittuu sä retuili teet? Jere, me tehtiin se. Loppuu vielä muutamasta. Onks toi legit nauru? Kuuluu vaan välillä vaan. Joo, nyt unohtu. Näin niinku movement. 51, 33. Arva katoinko me justiin vittu mappia. Tää just pääsoit kuuluti. Nice. Hittasin jumpskopen. Mitä vittu te selitätte? Ei me selitä. Joo! Joo! No mitä? Mitä Juuso vittu teet? Juuso on hyvin helvet, vedy Jailiin. No niin. Tässä ei oo niin puginen tää hissi. Toi Jaili on ihan vittu turha. Ei sinne jää. Ei jääkään. Se retu siellä ampuu mua. Osuinko mä suuhun? Kyllä vittu osunut. Ammunnalla koko. Oli kyllä väärin pakko kyllä mä. No niin olikin. Sä oot kyllä psykopaatti. Ai nee! Vittu mulkku! Ilmanen bossi. No, true. Kuti syks. Heität. Mitä sä teit viime roundilla? Mitä? No, mihin sä olit viime roundilla? Mä tein rampilla täysin. Tein rampilla sen täysin. Mihin oli rampu? Pihua päähän. Sä feikkasit sen. Mä en tiedä mistä ruumista löytyy. Ainakin rampilla oli yksi. Mä en oo okei. Mä näin se. Se oli legit fuck. No, toivottavasti kukaan ei näe, kun mä menin venttiin. Vihu näki, että menin venttiin. Vihu näki, että menin venttiin, niinpä. Sä tapat itse. Miten tuohon voi kuolla? Miten vittu se levii? Toi noin hyvä. Miten teet Joelle? Kaksi vittu heikkoa. Joo, älä noin paska, please. Että no mä ajattelin. Sori, Joppe hyppä. Ei, se on tässä vasemmalla WC. Ei, et vittu sä teit se. Ei! Mamba, homo. 52 tehty. Mamba. Mambi. Ai vittu. Ai vittu, kun tuli pataan nopia. Siellä menee koijaamaan. Minä oikein koijailet siellä. Siellä he koijailee. Ja tää ei vaan kojaa tee. Ja se kojaa. Lopetan nyt se kojailu jo pikkuhiljaa. Tai mä lihtin sut. Mä en ole lihtimään, mut muuten. Näin. Joo, lihtimään tuohon kojaihin, kun se niin kamaa kojaa. Keho! Tossa
mennään ensi runilla. 1.50 HP. Sielläkin kamaa löytyy. Vaikka sieltä B-tä tulee yksi, niin kuin olisi kuullut. Mä olet kuulin ihan päin vittu. Mä en kyllä kuulu yhtään mitään. HP. Last time. Vittu. Vittu teit se. Vittu teit se. Rappus yli yks. Ai jaa, vittu. Alkaa tippua ihan vittun alas valua mapista. Kato ritillä. Nois. Ei varmaan kuulu läppäri saitilla sitten. Saattaa kuulla. Sillä on volumet billionissa. Sieltä. Nice. Toi on niin paha toi vittu. Kolme se ainakaan. Yks avikka 30. Valo, valo, valo. Kato mölleen backstab. Toinen. Ei ohi. Yks on backstab the clear. Sait. Aika paksi. Jäi. Avikka varmaan. Selkä, pinto. Sit se tulee siellä. 30 HP. Ai toi. Ota minä noin kolme. Joo, 30 HP. Sillä oli. Nice. Mä en edes nähnyt sieltä tossa. En mäkään. Kyllä, kyllä en edes nähnyt. Ei, se oli trapin voima. Short still one. Boxilla yksi. We can go B. No! Tässä retuilee. Mitä vittua te teette? Mä en tiedä, että sä olit siinä. Mut olisi vaikka puukottaa mut valmiiksi. Huuk vei. Ehkä. Rappuseli joo. Santtu vaan päästää läpi noin. Mitä tää äijä tekee? Varmaan... Mitä? Niin varmaan pinukkaa, tiettäkö, jäi pohjaan nappi. Eikö jaa? Juuso! Oho. Juus, miksi sanoit ei? Joo! Niin kuin karasat tennistunnosta. Ranko joo! Järjissä ihan innoissaan. Sä ette laitetaan täällä. Joo! Miks mä en voi pistä painaa mitään? Kai siltä saatu puolta. Eikö se näyttää?